Moikkes, moi ja miks Dalli tässä näin, tervetuloa Lord of the Ringsiin jakso 20. Ja nyt vaan katsotais mihin me kun mennään. Ja missäkin ylöspäin tutkitaan joka paikka ja katsotaan. Tänne pitää totta kai heti mennä. Joo. Niin, noin. Se on jotenkin laitettua. No niin, mihin me oikein menen? En kalas. Tänne päin. Tuisiko jotakin paikkaa vastaan? Odotan niitä innoilla, minkälaisia nyt tulee. Alas on menoja ja noin. Ylös ei pääse. No niin. Tuukka jo alas siitä. Kattokaa hienoa taidetta. Yllätyshyökkäys. Okei, sä sitä nyt ammaa oikeesti. Siis mihin se katos? Ai, miten se onkin sinne varmasti? No se kuoli. Ei se ei näytä ikinä nähdä, että... Tossa niin eka tyyppi. Kuolkaa jo. Kiva, että paikaksi tulee, mutta... Mitä sä teet? Näin on helppo tappaa tyyppi. Noin. Noin. Saatiin hienosti jotenkin kammaa täältä. Nyt vaan mennä tänne päin. Noin. Ja siitä jalka irti. Noin. Vähän enkaa pitää salissa, että... Huhuja. Täysin enkä pitää olla, että ei pääse sitten... Alkaa etsoa, jos niitä tulee. Sitten vain näin eteenpäin.
Mitäs me tuolla tarvitaan? Ei mitään, pitää varikko. Kas niin. Ulho se sokeria pitää laittaa tänne. Noi, saatiin tapettua tuo tyyppi. Tosta hienosti tapetaan. Sitten saatiin vaikka mun puolesta poistaa tappaa, mä tapan nää pikkuerkit. Me tappanu joskatityypit. Tästä tapetaan nää tyypit. Etsi. Itse. Oliko tässä kivis fiksu idea? Kiitos, kun tulit mua auttamaan. Sä kutsut enää yrittäisi tänne. Hyvää, kiitos. Noin. Huhuja. Hei, hei, hei. Tämmönen tyyppi. Ja missä kaikki on? Hää hei, anteeksi mitä hemmyyttiä. Tässä oli kun mulla oli joku hemmyyttiä. Anteeksi, mulla on jossakin umpi. Hetkonen, missä poke ole? Mä oon jossakin hemmyyttiin lakikohdassa. Mä eten päästä tuota alaspäin. Miksi sä tuot mulle tänne? Hetki, mulla oli yksi hemmetissä sen toisen puolen. Hetkinen, mä korjataan laki. Hetki, ottakaa vääkää. No niin, nyt mä korjasin sen lakipukin ja mä synnyin tuo ove, että mikä piti rikkoa. Totta kai mä arvasin sen. Ja, joo. Mutta mä pikkasen otin vähän huomioon, että mä luulin, että nyt ei enää lakia. Nyt se tappoi tuo örki, joka oli nuijalla. Nyt vaan tapeta mitään sitten. Mutta joo, tänne vielä kuitenkin synnytään, niin oli sitten eteenpäin. Mä tapoin silläkään ne pikkuerkit, että isot jää viimeiset, ei tarvitse sitten vaunuit. Okei, mä arvostin, että tää tulee heti, iso jokki tulee heti. Mä tekin arvostin, että miten se on heti elämätilissä. Koska mä jotenkin arvelin, että kyllä tässä tulee iso orki kyllä, totta kai. Jossakin välissä. Mutta eikä sitten siinä voi sotaa vaan mukaan.
Ja Sarkki nyt kuolleet. Sarkki, voiko sä please kuolla? Eikä... Kuinka päinvastoin se tulee? Right. Help me. Auta mua, joko, please. Elää sitten. Etkö sä tajua? Tuo elämä väissä, sä et auta mitään. Miksi olit välttämättä? Hei, katsokaa, mä löysin jonkun uuden painikkeen, kun mä löysin tommosen oudon. Kun painot tää yhtä nappia. Niin, ihan hetkinen, missä tässä on? Mä nytkin innos katsoa, mikä nimet sitä on. Tiiäs mä eteenpäin. En älä mikä tuo on, mutta tiiäs mä. Itse. Nyt se kuoli. Voi, Isarkki kuoli. Yes. Tänne pitää vissikin mennä. En tiedä ollenkaan mitä oikein mennä, mutta ihan sama. Jäämme. Hetki, mikä tää on? Aukeaa tuo punainen. Hetkinen. Kyllä se aukustuu. Vai mentäisikö sittenkin ensi jaksossa tonne? Katsotaan kuitenkin mikä tää on. Nyt ollaan... Mä veikkaan täällä ollaan aika lopussa. Tää on pikkuja. Mutta tapaavakin nuorena. Sitten on ihan muuta. Mä voin vaikka tuohon tyypin, jos se kuolis. Se kuoli sitten siihen. Ja minä, ensi jaksossa on sitten moro.